Joona ja Sami, menkää teidän mestoille. Mikä tää on? Taas tulee cross-list. Teikäläisen myöntymisestä on niin tehokkaasti. Aika aloittaa Lauantai-projekti. Mukana Joona Kortesmäki ja Sami Hedberg. Musiikista vastaa Osmo Ikonen. Ottakaa lämpimästi tervetulleeksi illan ihan tuttava juontaja. Hyvät naiset ja herrat, Pamela Tolo! Hyvää iltaa kaikille! Tänään selviää ainakin miltä kuulostaa, kun dupataan koikerhosia. Eli upea show luvassa. Tervetuloa mukaan! Sä olet Pamela Tolo.